Oli varmaan joku vitu 45, kun sitten saatan. Ihan just vettä tää loppuu. Mulla on vitu completed on vitu Game Pass. Mä taas mennä tonne vitu perseeseen. Musta tuntuu, että mulla on mennyt tuolta jossain noin kuin tuolta ylhäältä tänne päin joskus. On, tuo on siviili. Onks tää joku salareitti? Oh, täällä. Hei, tässä mapissa on se... se dye-väri, se punainen väri. Ai ai juu. Mitä tässä tapahtuu? Ne on kaikki siviilei. Hei, Vittu, hei. Tuolla onkin jo sotilaita. Shadow Leap, vittu! Okei, no niin, eikö mä pääse? Mä en nähnyt vielä yhtäkään sotilasta. Eihän sotilaa. Mä näen kaksi sotilasta. Aa, toi on sotilas, kun siinä näkyy toi, kun se kävelee noin, noin jäljet. Se kävelee. Katel niin joo. Täällä on näit silmäilijöit. Jep, mä napan näit silmäilijöit just. Mikä vikkaus. Näit vittu lookout tyyppi, jotka heittää tulipalloilla. Eksklusiivisia tulipalloilijoita. Onks ninjo jossain? Tää on vaikuttu just semmonen, se ois ihan vitusti ninjo. Pesi perse. Tää oli se silloin se bathouse-reitti, mitä me kuultiin. Joku nähti. Tämä murha nähti. Miks tää teki vaan tollasen normipaskan? Sitten on tää rikuli. Onko tää ei oo oikee paikka, missä me ollaan? Eikö? Kaa, missä mä oon? Joku salamesta. Ehkä. Ei nää on muuten ihmisiä, nää ei oo niit vitut subujaku. Kulujaku. Kulujaku. Sano! Et menti ihan väärämmästä. Mä en tiedä kuka keksit tonne pitäis mennä. Miten päin pitää mennä? No se, että se tarpeeksi on oikein suuri. Niin. Ai kun eavesdrop. Eavesdroppa. Missä tää eavesdroppi pitää tehdä? Tulee joku miljardi ihmistä. Täällä on paljon jengiä. Tuolla on blueprintti jossain ihan vitulla. Täällä on oikeesti 1,2 miljardia ihmistä. Mä en näe tuon blueprintin. Missä sä ajattelet blueprintin? Tää sisällä. Jos mä sisällä. Siis näen oikeesti tämmönen flätti tuolla ihan toisella puolella tätä persettä. Vittu kun näitä siviilejä liikkuu täällä ihan vitusti. Saanko näitä siviilejä tappaa siis? En mä tiedä. Ai shaatana! Onks nää siviilejä silleen, ne vaan menee kertoon niille perseilijöille? Mä pääsen ton blueprintin luokse vaan... ehkä. Se on tässä missä mä oon nyt. Mä näen sut. Vittu tästä joo vittu ikkunaa tänne. Ei taida olla... Taitaa olla joku die juttu, koska mulla taitaa olla sit se. Aille sit joo. Ihan pikku juttuja. En mä kyllä vielä käytäis mitään. Pystyis olla just droppata. Ah!
pitää mennä taas toiselle puolelle mappia. Mun dash on kans paljon pidempi nykyään. Ja sanoin, että outside of combat, mä pystyn tehdä tän niinku näitten tyyppien edessä. Tai sitä on joku toinen api, että mä pystyn dashaan näitten edessä tälleen vitun näkymättömästi. Siinä kuoli. Vittu, mä tein. Mistä tää alue on? Onks tää keko siellä alueen suunnassa? Joo. Okei, okay, no mä en myöskään näe tuota dokumenttia. Mä oon nyt sun vieressä. Mikä näe sit? Täällä on raivottu tietä. Tuo sisällä. Ai siellä talous, missä mä just tulin, voi. Siellä on vitussa sit siviilejä. Mulla on tässä ihan vitu läheltä tää kolo. Tää on tämmönen vitu, en mä tiedä, vitu tämmönen vankilakolo. Oikeesti. Tää on tämmönen vankila edes. Vankilakolo. Joo, tää on tämmönen vankilakolo. Vankilalompakko. No voi vittu. Tuu tosti ne vankilakolo, tai kekolo, jompikumpi teistä kato. Oo, täällä on salareitti. Tämmönen kunnon kellari. Oo, yep. Kultainen yep. Buddha. Mä näin, sä oot tuu tänne vankilakoloon. Vittu, kun sä et päästä sun on vankilakolo. 15. Mitä tää on mission 15? Akatsuchis Archive. Ainakin tää piti tehdä.